luotettavuus. Siitä meidät tunnetaan. Ja se on kaiken tekemisemme keskiössä. Yli 100 vuoden ajan olemme valmistaneet maailmankuuluja, korkeimman laatustandardin ylittäviä tuotteita. Menestymisemme perustuu ennen kaikkea työntekijöidemme vankkaan ammattitaitoon. Teemme työmme intohimolla, tarkkuudella ja aina yhdessä. Metalli- ja teknologia-alan edelläkävijöinä yhdistämme perinteiset käsityötaidot sulavasti nykyajan huipputeknologiaan ja robotiikkaan. Viimeistelemme jokaisen työvaiheen varmoin otteen ja tarkkuudella, aina viimeistä silausta myöten. Haluamme inspiroida ihmisiä kokemaan enemmän ja ylittämään itsensä, niin työssä kuin vapaa-ajallakin. Käymme jatkuvaa dialogia yhteisömme kanssa luodaksemme maailman parhaita ja tarkimpia tuotteita. Jaamme tietoa, taitoa ja kokemuksia ollaksemme entistäkin tarkempia siinä, mitä teemme. Olemme vakaa työnantaja ja keskitymme pitkän tähtäimen tavoitteisiin. Panostamme yrityksemme ja osaajiemme kehittymiseen. Perehdytämme jokaisen sakolaisen työtehtävinsä huolella ja tarkkuudella. Haluamme mukaan parhaat osaajat, joilla on halu kehittyä huippuosaajaksi kanssamme. Oletko sinä yksi meistä?